Onko jo nyt valinnut no? Ei yhtään pinkeämpien pöksyjä löytynyt. Kysyn nyt, anteeksi, voiko tähän tulla treenaa? Sori, voiko tähän tulla treenaa? Kysyn, että miten tää toimii? Miten tää toimii? Tää niinku liikunta. Aha. Nyt sä menet takaperin. Joo. Jatka takaperin. Sano, että sä oot niin paljon juossut etuperin, että sä et jaksa enää. Niin paljon juossut etuperin, että mä en jaksa enää. Mä vedän takaperin. Kysy siltä, että osaat sä vetää takaperin. Osaat sä vetää takaperin? Mikä sulla on vastus? Mikä sulla on vastus? Pistä 11. Mä laitan 11. Mikä sulla on kaltevuus? Mä laitan 16. On kato sen verran tuolla maratonkerhossa Oon juossut. kato sen verran maratonkerhossa juossut. Arvaa paljon juoksin puolikkaan just. Arvaa paljon vedin puolikkaan just. 5,5 tuntia. 5,5 tuntia.